Moikka pienoismallin harrastajat. Tervetuloa harrastajassan kanavalle. Tällä kertaa meillä on taas pienoismallin esittelyä, mutta hiukan normaalista poiketen, eli katsotaan mitä ohjekirjasta löytyy ja siirtokuvat tämmöiset, mutta valurankoja ei tarkastella tällä kertaa, vaan katsotaan lähes valmista konetta. Eli mä oon nyt rakentanut sen oikeastaan kuomua ja muutamaa pikkuosaa lukuun ottamatta niin kasaan, niin katsotaan vähän minkä näköinen siitä tulee, niin kun se on rakennettu, ja nyt mä osaan vähän sanoa osien sopivuudesta myös sitten, että miten se on mennyt nippuun se kone. Ja jos ei ole tuttu malli, niin mallista ensinnäkin sen verran, että tosiaan Airfix julkaisi viime vuoden lopulla. Tämä tuli vähän sillä niin kuin yllätyksenä, että tätä ei oltu etukäteen rummutettu, vaan että tässä olisi tämmöinen malli, olkaa hyvä. Eli Messerschmitt ME410 172 mittakaavassa. Konetyyppinähän ME410 juontaa ME210 konetyyppiin, eli ME210 tehtiin, oli tarkoitus Mersu 110 sitten taas korvata täällä 210, mutta sillä oli aika tuskallinen suunnittelu ja rakennusprosessi siinä, eli siinä oli paljon vikoja siinä koneessa, mutta oli kauhean kiire saada sitä konetta tuotantoa, mutta niitä ei pystytty ratkaisemaan sitten, ja se käytännössä pistettiin niinku käyttöön raakileena. Siinä oli vakausongelmia ja muita tämmöisiä, niin kuin mitkä haittasi lentämistä ja teki siitä jopa vaarallista. Eli siitä tuli vähän niin kuin sit jo hyvin nopeasti niin lentäjien inhokki, koska he ei kokenut, että sillä pystyy niin kuin taistelemaan täyspainoisesti, vaan pitää enemmänkin taistella konetta vastaan, ettei se vie sua mennessään. No, 210 ei ollut kauhean pitkä historia, mutta siihen kuitenkin sitten ajateltiin vielä panostaa siihen konetyyppiin, että nähtiin se potentiaali siinä ja sitten kehitettiin 410. Siivet on ainakin muuttunut, jotain rungon mitoitus hiukan ja tämmöisiä juttuja. Hyvin samannäköinen kone, mutta niin kuin isosti päivitetty versio siitä ja nämä pahimmat vakausongelmat ja tämmöiset saatiin korjattua. Eli tämä oli jo niin kuin ihan lennettävä konetyyppi, mutta tavallaan ehkä se vahinko oli jo niin kuin lentäjien keskuudessa tapahtunut sitten, mutta ehkä sen seurauksena niin Mersu 110 niin taisi sinne ihan sodan loppuun asti porskuttaa ainakin tietyissä tehtävissä, eli tämä 410 ei sitä täysin korvannut ainakaan kaikissa rooleissa. Mutta mielenkiintoinen konetyyppi yhtä kaikki, eli vähän normaalisti poikkeava, ja tässä on esimerkiksi takaampujan tykit on täällä niin kuin rungon sivuilla, tai konekiväärit hänen taisi olla, ja varsinainen pääaseistus on sitten tuossa nokassa. Kuomuun täällä ohjaamo on hyvin täällä koneen edessä, ja siinä oli lasiosa meni tosta, että siellä oletettavasti näkyvyys oli aika hyvä tästä koneesta, ja varmasti löytyi niin kuin hyviäkin piirteitä sitten kaikista huolimatta. Mutta katsotaan vähän ohjekirjaa ensin, että mitä sieltä löytyy. Jes, lähdetään siitä, eli 410 A1 kautta U2 et U4, eli tästä on pari eri versioa saadaan tehtyä, ja aseistusero ainakin, että se on sillä isolla tykillä se toinen versio, ja sitten on tuolla perinteisemmällä tykkiaseistus, sekin taitaa olla pari 20 millistä tuossa nokassa, niin se on sitten toi toinen vaihtoehto. Airfixin ohjeet on kyllä hyvät ja selkeät, jos ei ole jo aikaisemmilla videoilla tullut sitä todettua. Niin kuin näkyy, niin ohjelmassa lähdetään liikenteeseen. Siellä tehdään pari reikää, porataan, jos halutaan se P-versio tehdä, eli sillä isommalla tykillä. Muuten ei sitä tarvitse tehdä. Tämä on aika jännä tämä rakenne, eli siinä on tuo ohjaamo ja sitten tuo niin tykkiosaston niin puolikkaat laitetaan vastakkain. Tässä vähän niin kuin ensin lähtee rakentamaan, niin katsoo, että hetkinen, mihin tässä niin mikäkin menee, että mikä osa tämä on. Mutta se rupeaa sitten hahmottua siinä pikkuhiljaa, kun osia lisätään, eli tämä on se varsinainen lentäjäohjaamo tässä. Ihan hyvät yksityiskohdat siinä mun mielestä, eikä 172 mittakaavassa ihan hyvää detaljia. Ja sitten ruvetaan lisäämään tuonne taka-ampujan yksityiskohtaa sitten tonne. Ja siitä se lähtee sitten pikkuhiljaa hahmottua. Aseet on tosiaan kanssa tässä niin kuin nähtävissä, ja sitten jos siihen tulee se iso tykki, niin siinä on sitten taas toi P-versio, eli siihen lisätään yksi tommonen tuki sitten lisää. Samalla lisäpolttoaine säiliöt vaatii sitten muutama reijän poraamisen sitten, mutta ne on tuota niin kuin sisäpuolelta merkitty, että ne on helppo porata. Ja poranterän koko on mainittu, niin saa hyvin sitten osat sopimaan kohdalleen. Siivissä on tämmöinen tuki, mikä auttaa siinä, että kaikki osat asettuu hyvin kohdalleen, ja siivän kulma on hyvä. Se on aina positiivinen juttu, että on tavallaan ylimääräisiä tukirakenteita, että saadaan niin kuin linjat pysymään kasassaan. Ja todella hyvin suunniteltu malli, mutta se vastaavasti meinaa sitä, että kannattaa niin kuin
huolellisesti, katsoo mihin se osa sopii yhteen, että se varmasti menee oikealle paikalle. Sinähän se on helppoa, kun noilla suurimmalla osalla osista, mitä tässä on, niin niillä on selkeä paikka, mihin ne jopa melkein vähän niin kuin napsahtaa paikalle. Mutta katsoo, että se oikeasti menee siihen, mihin pitää, niin se meinaa sitä sitten, että mahdolliset virheet tai pienet heitot siinä kasauksessa ei sitten myöhemmin sitten kertaudu. Et hyvä rakentaa, mutta kannattaa olla tarkkana niin kuin tämmöisessä yleensä. Tosiaan toi takaohjaamo tuohon siipeen paikalle ja sitten näitä laskutelinakuilun osia, moottoriosia laitetaan siinä kanssa paikalle. Ja tässä on vaihtoehtona sitten laskutelineet ylhäällä tosiaan tämä vaihtoehto, että tämä on niin kuin hyvä juttu tässä sarjassa. Eli täällä on sitten erikseen osat riippuen siitä, että haluatko rakentaa sen mallin tietyllä tapaa. Sun ei tarvitse yrittää asettaa niitä oikeaan asentoon, vaan sulla on omat osat siihen, että sä saat rakennettu se tietyn versio. Katsotaan sitä vähän tarkemmin tuossa myöhemmin. Laskutelinakuiluun vähän yksityiskohtaa lisätään tossa. Ja tosiaan tää on nyt niinku renkaat alhaalla vaihtoehto. Siinä on toi symboli aina merkittää sitten sitä. Ohjaamon kylkiinkin tulee vähän detaljia sillain sopivasti. Ne kyllä näkyy sieltä, että kannattaa nekin pistää paikalleen ja maalailla, niin tulee kivan näköinen. Ja tossa näkyy toi ohjaamon rakenne, missä mä puhuin, että siitä ei oikein edes hahmota, että mikä tulee mihinkin, mutta sekin naksahtaa hienosti sitten paikalle, ja tossa on vielä havainnekuva, että millään kaikkien periaatteessa pitäisi sitten siihen asettua. Ja sä voit periaatteessa tuohon toiseen puolen liimata se kiinni ja rungon puolikkaan tyhjä. Tää on hiukan, siinä on hiukan heittoa tossa osassa, että se on aika väliä, eikä tuohon tulee ne tykit kiinni, periaatteessa jos sä haluat, että ne tykit siinä liikkuu, niin siellä on tommonen holkki välissä, se on hiukan semmoinen väliä, että mun mielestä hiukan kikkailua noi osat, mutta periaatteessa auttaa, että sä laitat sen sinne, ja sitten vähän haet niinku se tykkien paikan, mihin sä haluat ne pistää, ja sit voit liimata sen lopulta kiinni. Rungot alasiipiin ja sitten noin siipien yläpinnat liimataan siihen. Tuossa kannattaa olla tarkkana. Mä itse vähän niin kuin hioin suoraksi, mutta tuossa on tämmöiset pyöreät tarkistusluukut ja siinä muovin reunassa on itse asiassa semmoinen pyöreä reuna, niin ei kannata hioa tuota reunaa ihan suoraksi, että se asettuu silloin paremmin. Että näyttää, että siinä olisi jotain vähän siistimistä, mutta se ei ole, se itse asiassa kuuluu malliin. Niin kannattaa ensin sovitella, niin kun rupeaa hiomaan, niin saa vielä vähän nätimmän. Tuossa itse asiassa näkyykin tuossa siivessä, että siellä on tämmöiset pienet lovet just noilla kohdilla. Sitten nois siiven eturannan solakot. Siinä on tosiaan nyt sitten oma osansa, eli joko me halutaan ne kiinni, tai sitten jos halutaan, nämä ainakin 109 mersussa oli painovoimaiset, eli periaatteessa kun kone oli maassa, niin solakot roikku alhaalla. En tiedä, oliko niin sitten joku lukitsemissysteemi mahdollisesti, mutta siinä voi päättää, että millainen haluaa sitten tuohon koneeseen pistää. Mä pistin ne ylös. Hiukan vaati sovittelua. Tämä oli oikeastaan yksi harvoja osia, mikä vaati hiukan sovittelua ja näin poispäin. Ehkä jälkikäteen ajattelin, että olisi ehkä sittenkin pistänyt tuon aukimallin, niin olisi voinut saada hiukan nätimmin vielä sitten paikalle. Samanlainen sitten korkeusperäisimissä. Eli meillä on yläosa aina sama, mutta sitten toi alaosaan, siihen on kaksi erillistä muoviosaa. Joko se on niin kuin linjassaan tai sitten se vähän niin kuin roikkuu alaspäin, kummakin vaihtoehdot, niin kuin sitten löytyy oma osa. Ei sun tarvii yrittää sovitella just sopivaan kulmaan, vaan sulla on periaatteessa niin kuin valmiina se luukki, mitä sä haluat. Tuossa ne laitetaan paikalle ja nämä on hyviä aina tämmöiset niin kuin havainnekuvat, että okei, nämä tulee nyt suoraan, nämä ei tule mihinkään kulmaan, varsinkin jos sopivuus ei ole ihan tarkka, niin näkee vielä varmistuksia, että tällainen pitäisi laittaa. Siinä noin moottorikondolat kootaan siinä ja ei siinä oikeastaan sen kummempia. Ja sitten tässä on tämä tykkivaihtoehto, eli tuossa on 20 milliset ja sitten toi, nyt en muista, olisiko ollut joku 75 tai 50, nyt en muista minkä kokoinen toi järeempi tykki oli, mutta iso. Ja toi rungon alaosa, tai nokan alaosa, niin oli myös sitten erilainen, eri osa. Ja tosiaan mä mietin vähän, että minkä takia täällä on näitä tavallaan vähän niin kuin tykkidetaljia, asedetaljia täällä sisälläkin, mutta periaatteessa siinä on noita läpinäkyvää osaa tuossa nokas sen verran, periaatteessa sinne vähän niin kuin näkyykin, että toisaalta ihan hyvä. Tuli itsekin se maalattua kuitenkin ihan siistiksi, niin jos se näkyy vähän sieltä, niin on paha ainakin pistetty kuntoon. Jäädyttimenkin saa auki tai kiinni sitten, siihenkin löytyy tosiaan sitten omat osat, sen valinnan voi kanssa tuossa tehdä. Ja sitten taitaa olla samaa toiseen siipeen tai toiseen moottoriin. Vähän ohjaimpintoja paikalleen ja pakoputket sitten paikalleen siinä. Potkurit on tässä.
ja nekin menee vähän niin kuin, tehdään tämmöinen niin kuin paketti, taas jos ne haluaa, että ne pyörii, niin niistä saadaan tehtyä tämmöinen paketti, että se liikkuu ja se käytännössä työnnetään tänne paikalle. Ei ole sitä perinteisesti, on reikä tuossa edessä ja spinneri siihen, mutta potkuri siihen. Tässä vaiheessa mä oikeastaan siinä omassa rakentelussa on, eli tähän asti mä oon rakentanut. Ja sitten sen jälkeen sieltä oikeastaan, mitä mulla on vielä tekemättä, katsotaan kohta, niin kuomun liimaus. Se on kolmiosainen kuomu, aika monimutkainen kuomu, et uskon, että sen takia se on varmaan niin kolmessa osassa, mutta kirkaisu tuo liimaamisessa kannattaa olla aina aika tarkkana, ja tuossa maskeeraamisenkin kanssa olla hiukan tarkka. Siellä on sitten muutama, toi on varmaan joku astinlauta, että päästään tuonne kyytiin helpommin, ja sitten jotain antennia tai jotain, nyt en ole ihan varma mitä täällä on. Ne on hiukan ehkä, täytyy vähän valokuvia katsoa, että minkä moi siinä oikeasti on. Ehkä jos joku tässä hiukan pistää silmään, niin kuin 72 malleissa monesti, niin tämmöiset antennit ja asiat, niin niitä voi katsoa, että jos haluaa korvata vähän sidommilla osilla, mutta eipä se nyt mallin yleisimmättä pilaa millään muotoa, vaikka noita käyttäisi. Ihan hyviä siistiä muoviosia noikin. Ja tuossa näkyy taas toi tuommoinen havainne, kun vaikka antenni nähdään, että se ei tule suoraan, vaan se tulee vähän vino. Ja pitot putki tuonne vielä paikalle. Siinäkin on, en ole sitä vielä liimannut, mutta siinäkin on tuommoinen vähän niin kuin lovi siivessä, eli ei ole se perinteinen, että siinä on vaan epämääräinen reikä siiven etureunassa, ja sinne tökätään tuommoinen ohkainen muovitikku, vaan siinä on käytännössä pala siipeä, ja senkin pitäisi siihen sitten kivasti löytää oma paikkansa toi pitot putki. Semmoiset ohjeet löytyi siitä. Katsotaan vielä maalausohjeet sitten. Eli tosiaan kaksi versioa, niin kuin mainittiin. Tämä on se 20 mm tykillä oleva versio U2, Norjassa 4.5. Tämän näköinen juttu, 7.4, 7.5, 7.6 maalauskaaviossa, tämmöisessä sirpalekaaviossa ja vähän tuolla pyrstössä on täplitystä sitten. Hyvät selkeät, nämä on hyvät värillisenä. Toikin on ihan jees, jos rakennusohjeet on värillisenä niin kuin Airfixilla, että siellä on muutamia huomiovärejä, se on oikeastaan riittävä, mutta tämä on kyllä aina hyvä. Ja onneksi niin kuin aika monessa nykymallissa niin on maalausohjeet oikeasti värillisenä. Ja tuossa on sitten se toinen vaihtoehto, hyvin pitkälti niin kuin sama kaavio, 74, 75, 76, että tuommoisen sirpaleen mallisena. Ja vähän enemmän häivitystä on sitten tässä kyljessä, täplitystä on tuossa ja tuolla isolla tykillä varustettu versio tää. Siirtokuvat. Siitä on muutamia noita ohjaamojuttuja jonkin jo käyttänyt. Jätin itse asiassa ohjaamossa noin sivupaneelit käyttämättä ihan tarkoituksella, että maalasin ne, mutta täällä on niinku siirtokuvavaihtoehdokko sitten. Katkoviivat ja noi löytyy ja noita niinku huoltotekstejä löytyy aika hyvin. Ja ihan hyvän näköistä skarppia, riittävän pienen näköistä, ei ole sillä niin liian iso, niin kuin 72 malleissa monesti on. Ja kansallisuustunnukset ja tämmöiset. Airfixin siirtokuvat on kyllä hyvät, eikä niiden kanssa harvemmin ole mitään ongelmia, mutta tämmöiset on silti äärettömän haastavia, esimerkiksi spinnerin ympärille tuleva toi, niin mielenkiinnolla odotan, että millain sitten asettuu. Kannattaa vähän eri siirtokuvan esteitä sitten kokeilla, että mikä sitten toimii. Tämän näköisessä vaiheessa tosiaan tämä kone on, ja ohjaamo mulla on niinku maalattu, pois lukien nämä muutama pieni tuki ja toi jonkin monen tähtäin tai asekehikko ilmeisesti, millä ohjattiin näitä aseita, niin maalaamatta. Ne tuli vasta vähän rakennuksen myöhemmässä vaiheessa lisättiin, että olisi voinut vilkaista vähän ohjeita etukäteen ja katsoa, että jahan oikein tulee tuohon, niin maalata ne samalla, mutta tällä ei tällä kertaa. Ja jos ihmetyttää toi vaalea sävy tuolla ohjaamossa, niin jotenkin mulla oli jäänyt päähän, että saksalaiset ohjaamot RLM 02, sillä mä maalasin, mutta se oli se varhaisempi väri, eli se pitäisi olla huomattavasti tummempi RLM 66 toi, mutta en lähtenyt sitten siinä vaiheessa enää muuttamaan. Sen verran oli kuitenkin aikaa käyttänyt tuohon ohjaamon maalaamiseen, ja se oli täällä rungon sisällä jo, että saa olla tällä kertaa sitten noin, hiukan vaaleampi sävy. Ohjaamo tosiaan on hyvin detalji, on aika ahdas kyllä niin oikeassa koneessa varmasti ollut, että ei näytä mitenkään erityisen tilavalta, vaikkei nyt mikään ihan pikkukone olekaan. Ja sillä on aika jännä rakenne, eikä tuoltahan vähän niin kuin pilotti näkee nokan ja lattian lävitteet. Sillä näkyvyys tässä on ollut varmaan erinomainen, että siinä ei niin mittaritaulukaan varsinaisesti ole, että siinä on molemmin puolin on mittareita ja sitten tuolla niin sivukonsoleissa, mutta
varsinaista mittaritaulukkaa tai mittaritaulukkaa ei estä niin kuin näkyvyyttä tuonne eteenpäin, mikä on aika jännä. Tän näköinen kone muuten, ja tosiaan ohjaamo meni hyvin paikalle ja ei ollut mitään. Kannattaa tosiaan vaan katsoa, että kaikki menee niin kuin siihen kohtaan, niin kuin mihin pitää. Että vähän sovittaa etukäteen, mutta kyllä se niin kuin selkeä paikka on, mihin ne napsahtaa. Kitti on käyttänyt oikeastaan ainoastaan vaan tänne alapuolelle, eli tuossa oli pienet saumat, mitä tuossa sitten kittasi. Näissä moottorikondoloissa jotain pientä, mutta muuten sopii aika hyvin kyllä yhteen. Oikeastaan ainoa, mitä mä oon miettinyt, noi reijät tuolla, eli mikähän juttu siinä on mulla käynyt. Joku juttu nyt on, mikä ei ole sitten ihan kohdannut. En usko, että kuulus olla tuommoiset reijät tuossa kohtaa, että täytyy varmaan siihenkin tipat kittiä vielä pistää ja vilkaista vähän ohjeita, että mikä homman nimi, mutta muuten niin osien sopivuus on kyllä, ei ole niin kuin mitään ihmeempiä. Siivet meni hyvin ja tosiaan näitä osia, mitä täällä on, nämä jäähdyttimet ja sun muut, niin niitä pystyi sitten vapaa-valintaisesti pistää joko auki tai kiinni. Mä pistin ne nyt auki, saa vähän mielenkiintoa lisää koneeseen. Samanlainen korkeusperäisemmin laitoin ala-asentoon. Hyvät detaljit mun mielestä tosi riittävät niin 7-2 mittakaavassa ja Airfix on mun mielestä koko ajan niin parantanut niin detaljitasoa. Ei ehkä olla ihan vielä se niin parhaassa, Eduardin parhaassa tai Arma Hoppin parhaassa laadussa niin kaikkien suhteen, mutta on joku saattanut aikaisemmin moittia, niin että Airfixilla on vähän paksut paneeliurat tai tämmöiset, niin kyllä on niin menty paljon eteenpäin ja mallin suunnittelu, miten se rakennetaan, niin on kyllä, täytyy sanoa, että joka mallin jälkeen on kyllä tykännyt Airfixistä enemmän ja enemmän, että tämä on tosi hauska malli rakentaa kaikin puolin ja kohta tosiaan pääsee sitten maalailemaankin. Ei oikeastaan rakentamisesta ja rakenteesta sitten kauheasti enempää osaa sanoa, että siinä oikeastaan ne pääkohdat oli sitten, mitä tähän malliin liittyen. Suoraan paketissa mä oon tehnyt, pois lukien noin vyöt, on teipistä sinne lisänne, mutta muuten on ihan suoraan paketista tehty sitten tää. Ja toi kirkasosat voitaisiin tuosta vielä sitten katsoa, eli se on tämmöinen kolmiosainen. Mutta nämä on aika ohkaiset ja aika hyvä näkyvyys, että uskoisin, että tuolta niin ohjaamo yksityiskohtiikin sitten näkyy vielä. Saa vaan liimaamisen kanssa olla sitten tarkkana, että tulee siististi sitten liimattua. Ja tässäkin on vähän normaalisti poikkeava, siitä on sovitepala vähän niin kuin tuolla rungon takaosassa, mistä pitäisi sitten mennä nätisti kohdalle, mutta niin kuin näkyy nämä valurangassa vielä, että en ole vielä näitä sovitellut. Tämmöinen malli oli Airfixin ME410 ja ei voi muuta kuin suositella. Tämmöistä tällä kertaa ja katsotaan mitä ensi kerralla. Se on moro!